Minkä takia, mistä keksitte, että Craft Tislaamo perustettaisiin Fiskarsiin? No, se oli aika selkeä. Toki johtuen siis Panimon kanssa synergiaedusta ja siitä, että Panimo oli jo täällä, mutta myöskin se perintö, mikä täällä on käsityöläisyydestä. Fiskars-yhtiöhän on siis yksi Euroopan vanhimmista yhtiöistä ja Suomen vanhin yritys. Ja täällä on vahva käsityöläisleima ja vahva käsityöläistausta täällä kylällä. Niin ei voisi olla parempaa paikkaa perustaa Craft Tislaamoa kuin Fiskars. Jo senkin takia, että tästä on lyhyt matka molempiin pääkaupunkeihin, sekä vanhaan että nykyiseen. Eli sijainti on ihan loistava. Ja tietysti se, että täällä on ympäröivä luonto, josta me saadaan ihan oikeasti ne kaikki yrtit. Luonto alkaa käytännössä Tislaamon ovelta ja melkein niin kuin omalta pihalta voi poimia jo yrttejä. Täällä on niin puhdas luonto, ettei tarvitse miettiä sitä, että onko se kelpaava villiyrtiksi vai ei. Ja tietysti, koska me itse asutaan täällä, niin me tiedetään kaikki kukkulat ja metsät ja notkot, mistä löytyy parhaat yrtit.